Minä kuuntelin konetuliaseiden rätinää tosi mielessä, molemmissa sodissa. Teidän isä oli kaikessa niin huolellinen mies. Onko teillä vielä patruunoita? On, mutta ei niitä anneta. Jaa. Olisi ollut mukava pari kertaa losauttaa. Ihmiset kuulee. Minä otan kyllä täyden vastuun. Minkälainen sekin mahtaa olla? Saatana, jos otat yhdenkään patruunan, niin nimismiehelle menee tieto. Isän pyssy ei sunnoo, eikä sen kuulat! Mikä tän koiran nimi on? Ei, anna McIngoille. Pane se kerta tulelle. Joo, sano mitä mukia tarkoitat. Oh. Sulla menee koko ajan yli. Ota tasajyvä. Rupiatteko te mua neuvomaan? Vähän kumminkin. Tänne ei ole tultu kuulemahan mitään luentoja. Mikä tuo koiran nimi on? Ei tällä kannata ampua sarjatulta muuta kuin lähitaistelua. Talvisodas Taipaleenjoella mä tähän pyssyyn oikein tutustuin. Mennäänkö ajaa autoa vielä tänään? Kuka? Meidän kannattaisi ajaa Lappajärvelle mun mökille. Siellä ne on tottuneet mun ammuskeluihin. Milläs te siellä ammutta? Sotasaalis Nagaanilla. Mä otin sen ryssän upseerilta heinäkuussa 41. Särkisyrjästä. Nuanko se vaan sen antoo? Ei se ensin meinannut. Erkki. Mitäs se ammunta oli, jota Lummukan hiekkakuopilta iltapäivällä kuului? Me ammumme opettajan pyssyllä tarkkuusammunta. Hiekkakuopilla oli ammuttu konetuliaseella. Minä luulin, että opettajalla on pistooli. Ei ole teidän tullut sille aseenkantolupaa hankituksi. En minä hankkinut sille aikoinani ostolupaakaan. Minä sain sen venäläiseltä upseerilta kesällä 41. Se pani aluksi hanttiin. Vähän. Mutta suostuu sitten, kun sen päähän ilmestyy tuollainen sormenmentävä reikä. Se oli sellaista aikaa se. Ei siinä paljon joudettu lupia nimismieheltä kysymään. 18 poikaa. Saatiin lähettää kirkon juureen sankarihautaan. Heinäkuussa 41. Niin, semmoista se varmasti oli. Pitäisikö
muun mennä tästä johonkin. Istu vaan tuonne. Onpahan todistajia kerrankin, kun rupeatte kylällä puhumaan, että kuulustelussa hakattiin. Pystytkö sinä vastaamaan niihin kysymyksiin, joita täällä tullaan sinulle esittämään? No sehän riippuu täydellisesti esitetyistä kysymyksistä. Missä sinä olit iltapäivällä? Joo, mäkö. Vähän siellä sun täällä. Lummuka hiekkakuopilla. Joo, nyt toki. Millä te ammuitte siellä? Konepistoolillako? Eikö? Älä nyt hullujas puhu, mistä meillä sellaiset pyssyt olisi tullut. Nyt, kun mä oikein mietin, niin taisi sieltä jotakin räiskettäkin kuulua. Mitähän se oikein mahtoo olla? Niin, no Lummuka isännät varmaan ampuu kantopommin. Minä kysyn tätä nyt toisen kerran. Millä aseella te ammuitte? Sanooko, jotta Lummuka hiekkakuopilla? Etkö sinä tiedä, mitä ampuminen on? Oliskohan nimismies nyt niin, että Paavo on nyt kyllä liikaa juovuksissa kuulusteltavaksi? Päivää. Frökynällä on jumalattoman tutun näköinen turpavärkki. Oltaisko me joskus höylätty kuule semmoista tulista mustankissan tankoa naisten tansseissa? Täh? Vapaa-aikaan. Joo. Nimi ja osoite. Pekko Aikamies, poika, Tyräahon tyhjä tasku. Tyräaho. Oletteko käynyt paljon kouluja? Juu, minä olen jumalattoman lukenut mies kuule. Varmaan enempi kuin neiti. Ensimmäistä 6. luokkaa käytiin 12 vuotta. Kyllä Antti on näin. Onko teillä harrastuksia? Juu, minä harrastan tämmöistä äärimmäisen kuolemaa halveksuvaa moottoriurheilua kaksipyöräisellä moottoripolkupyörällä eli mopedilla. Ja väri on vihreä. Vihriinen. Plot. Entiset työpaikat. On. Ei suinkaan mulla muuta olekaan. No kaikki entisiä, juu. Plot. Jos Pekko nimeäisi ne. Nimeänne entiset työpaikat. No yksi oli ainakin Tyräahon kunnan viraston rakennuslautakunta ja toinen oli Neste-osakeyhtiö, joo. Jaa. Mitä teitte näissä paikoissa? No hain töitä tietysti, Sussunakko. Sähän ne hullujas kyselet. Katsos vaan, kiitos. Mennään soveltuvuuteen. Se oli auki ja tässä luki Ravista Omskakas, joo. Mennään vaan soveltuvuuteen, joo. 2 kertaa 6. 2 kertaa 6 on niinku, se on niinku joka toinen viikko. Joo, lisää. 12 jaettuna 6. 12 jaettuna 6. Hemmolla oli sama probleemi joskus. Se sanoo, miten se nyt meni? 12. Se oli 2 pulloa per äijä, juu. Bla. Tommonen lappu. Mikä lauseesta puuttuu? No se nyt vielä puuttuu. Jaha, hikiviiva syöressä, viluviiva tehdessä. Vilu ve. Hiki saunassa syöressä ja vilu eväitä tehdessä. Joo, tää oli helppo. Olisiko itse osannut muuten? Mitä tekisitte, jos voittaisitte lotossa 1 000 000 markkaa? Minä kuule antaisin Issakaisen hemmolle, se tekisi mulle aurinkoflanelliin mopo. Sekin olisi vihriinen. Joo. Esimerkki lause. Leijona söi isän, joka oli häkissä. Mikä lauseessa on väärin? Leijona söi isäni, joka oli häkissä. Mikä lause? Juu, se olikin jumalattoman väärin. Äiti on sitä aina sanonut, isä oli häkissä ja oli 3 vuotta kuule, vaikka ei mitään tehnyt ja joutui vielä palauttamaan ne rahatkin. Kyllä Antti on näin. Jaha, vieläkös jatketaan? Taitaa olla turhaa. Turhaa, aivan turhaa. Bla. Paketti hiivaa, sokeria 6 kiloa, siitä tekijälle paljon iloa. Luritetaan litku pulloon, pullo pankolle ja hyvää tulloa. Isä, otat sä vielä iltapalaa? Perhana! Mitä sä... Mikä tää haisee? No voisit sä pitää jotain ääntä, etkä hiippailla tuolla tavalla ihmisiä säikyttelemässä. Sä lupasit heittää
Juokse poika, juokse! No niin! Ai jo helkkari, melkein tuli maahan. No 20 vaan panostin, kun se kerroin oli niin korkea. Ajattelin, että jos voittaisi jotain, mutta ainahan se riippuu, jos häviää. Ei lata, nyt, noin! Ai. No se on kuule Seppo sillä tavalla, että turha riskiotto, se on turhaa. Olisit vaan veikannut voittajaa niin kuin minä. Kuopio! Hyvä Lahti! Tilanne on nyt tasan. Saa nähdä, kuka se tässä saa rahaa tupaan. Rahantuloa ei voi estää! Kuka se puhukaan riskiotosta mitään? No, vähän nyt yksi peli maailmaa kaada. Tai paljonko sä sijoitit? En paljon. Paljon! Siinä voitte. Mitä tämä tarkoittaa? Mietislaa oluesta tällaista Sepian kivennäisvettä. Lähtee, raikas Sepian. Sen maku viettelee. Mutta miksi sinä teet tätä oluesta? Se on kato kalja nykyään niin halpaa ja vesi on sen verran arvokasta, että se kannetteen. Myyn arabeille. Herra, aina markkinat ei tietenkään veä, ja raaka-aine pitää hävittää pois pillaantumasta. Sepian sivutuotteena syntyneestä mäskistä tehdään sitten taas uutta oluutta. Sinä siis tislaat oluesta vettä ja syntyneestä mäskistä olutta, josta sinä taas tislaat vettä. Tuohan on täysin aivotonta. Olipa ikävästi sanottu, mies saa sentään tukeakin tälle. Kuka tällaista muka tukisi? Terve, Seppo. Hei, sinä unohdit tämän vientitukihakemuksen. Apinaa koijataan, apinaa pumpataan, apinaa koijataan, apinaa pumpataan. Nyt tarkkana siellä kotikatsomoissa. Koijataan vähän tätä apinaa. Me varastettiin eilen 2 motskaria. Toinen on tämmönen Harley Davidson tyyppisempi muskali ratkaisu. Toinen tsuki kevyempi motskari. Mä on tosi tarkkana katkaisee tai korilla mun selkärangaa. Repi lavan tirkeässä alla. Tehdään kristillinen tasajako. Vedetään näistä motskareista pitkää tikku. Jos tarkkana. Kato, jos sä saat pitkän tikun, sä et saa tätä Harley Davidsonia. Ja jos sä saat sen lyhyen tikun, niin sä saat ton tsuki. Jännitys tiivistetty. Vede. Oho, pitkästi. Sä et saa tätä Harley Davidsonia. Apinaa pumpataan, apinaa koijataan. Kuule Kalle. Joo. Katos, tässä on tää meidän sopimus kaupungin kanssa. Joo. Kaupunki tilasi Jankon Betonilta keskusaukion pihalaatotuksen. Ja se piti olla 3 viikkoa sitten siellä. Ja se oli ajallaan, mutta kaikki oli haljenneita. Joo. Viime viikolla toimitettiin uudestaan, kaikki oli haljenneita. Ja tänä aamuna tuli viimeisin toimitus, kaikki oli haljenneita. Tiedätkö mitä se maksaa kaupungille, kun siellä on 100 työmiestä odottanut 3 viikkoa? Joo. Ja kuule, kaupungin insinööri soitti vielä ja sanoi, että se ei tilaa enää koskaan ikinä mitään Jankon Betonilta. Joo. Ja käski lähettää sulle henkilökohtaiset terveiset, että haista sinä, Kalle, paska! Joo, asia kunnossa. Joo. Tervetuloa Koulu-TV:n ja puutöiden iloiseen, mutta arvaamattomaan maailmaan. Meillähän on täällä erikoisasiantuntija, puutöiden käsityöopettaja Harri Höylä-Soikkeli. Harri, mitäs kuuluu? Hyvä. Kiperä kysymys alkuun. Mikä on tämä työkalu? Mä luulen, että toi on meisseli. Ei tämä ole meisseli, tämä on valtava kourutaltta. Mitäs sulla on mielessä? Tänään me tehdään telkan pöytä. Se on hyvä.
Tästä Harri Höylä Soikkelin teknisestä piirustuksesta käy ilmi pöntön mitat ja lintu. Näitä vanerinpaloja voi tilata Koulu-TV:n osoitteesta Koulu-TV. Kuoreen vain tunnus Höylä. Harri, anna palaa. No ensin otetaan tämmönen keskikokoinen lipakko. Joo. Sieltä otetaan yksi laatikko. Joo. Se Joo. Ja sit sen jälkeen porataan. No. Ja sinne laitetaan lintu. Valmis! Jumaliste Höylä. Sä olet hullu mies. Nyt lähdetään pannarille. Ja ohjelman lähestyessä loppuaan, hyvät television katselijat, näemmekin UFO-porno! Jonkun autossa! UFO-porno! Jonkun autossa!